ette osaa viheltää, mutta hyvä, koska minä en osaa viheltää. Mitä viheltäminen edes on? Laitat huulesi yhteen ja puhallat. Ai näin. Olko hyvä? Katsokaa sitä, hassu apina. Kun puupun liikkeet taidetaan, liuutaan näin ja laikataan. Kädet ilmaan vaan, pyöritään ja ylös pompataan. So relax and just unwind, leave your worries all behind. And get ready for the party's on tonight. Bingo! Minun tekee mieli vähän hyppiä. Mutta putte! Laitan! Sinun pitää vissiin odottaa omaa vuoroasi. Nyt pitää jo toimia! Anna venyvä köysi! Mä en tiedä mitään tanssii hauskempaa, mut niin kuin tangon valssiin kaksi tarvitaan. Ja rytmin taikaa laulu. Olen isäsi. Ja pakita. Oi, rauhallisesti, älä huida sillä tikulla. Ei sun tarvitse pelätä. Mistä sait noi kuvat? No äitisi lähetti ne. Mä vihaan tuota kuvaa. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa sirkukseeni. Ja nyt, erittäin pelottava, ihmeellinen Kati kissa. Tämä on valtavaa. Hei, hyttynen, et kai luule, että sinä voitat mahtavan matsin. Hei, eipä reilua. Benni, tule mukaan meripelastuskeskukseen. Elvis, auta palomestari terästettä. Asia selvä. Sä ette osaa viheltää.